Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tää kanava Easy Finish. Tänään mä haluan puhua vähän keskittymisestä ja siihen, että miten asioita saadaan vietyä loppuun. Miten sinä saat vietyä asiat loppuun. Kun sä aloitat, niin sit siellä jossain on loppukin sille tehtävälle. Mä itse just kirjoitin kandidaatin tutkielman opinnäytetyöni. Aloitin, lopetin, sain valmiin teoksen. Se oli prosessi. Pidän itseäni kuitenkin sellaisena ihmisenä, että mä mielellään aloitan jotain ja sit se ei välttämättä koskaan valmistu. Esimerkiksi kirjat, joku tehtävä, jää vähän niin kuin asiat puolitiehen. Innostuu eka ja sitten se kestää hetken aikaa ja sitten sitä asiaa ei viedä loppuun. Tämä on varmasti aika monella yleistä. Minulla se on vähentynyt, koska nämä asiat, jotka tulen kertomaan nyt teille, niin ovat auttaneet minua todella paljon, että se aloitetut jutut, keskeneräiset asiat, niin ne saadaan niin kuin vietyä loppuun. Ja itselleni tämä elämä on osoittanut sen, että niin kuin pystyy kouluttamaan itseään, vaikka olisikin niin kuin semmoinen persona, jonkunnäköinen tapa aloittaa, ei motivoitua ja sitten lopettaa, niin on huomannut, että tähän näihin asioihin pystyy vaikuttamaan. Ja tossa on edelleen video, minkä tein lukemisesta ja muistamisesta. Kaikki tulee tavallaan tämmöisen sanaan kuin strukturointi. Eli me tavallaan niin kuin rakennetaan se meidän arki tiettyjen palikoiden avulla. Meillä on tietyn näköinen rakenne siinä arjessa. Ja tätä ei tarvitse semmoista ihmistä, jolla ei ole tämmöistä niin kuin jonkunnäköistä keskittymishäiriötä tai jotain. Joillakin ihmisillä se arki vaan menee, että ne pystyy tekemään, ne tekee näin ja ne lukee vähän kirjaa tuossa noin ja ne saa sen kirjan luettua ja sitten ne aloittaa uuden ja sitten ne tekee töissä huippujuttuja ja niin päin pois. Jotkut ei tarvitse näitä asioita, mutta strukturoitu päiväjärjestys, se on toiminut itselleni todella hyvin. Esimerkiksi ranskan kielen oppiminen. Miten minä opin ranskaa? No, mä ajattelin sen silloin aluksi, että okei, mä teen näin tässä noin ja vähän luen noita sanoja ja niin päin pois ja käyn vähän iltakurssilla. Ei, mä tein kaiken ton, mutta sitten mä lisäsin siihen, että aamuisin tämän verran. Sitten kun mä menen töihin, mä kuuntelen podcasteja autossa, mä teen sen aina säännöllisesti. Mä luen tässä kohtaa tämän verran, sitten mä käyn illalla kurssilla. Siellä opettaja on, voin kysyä asioita. Siinä menee tän ja tän verran. Sitten mä huomasin, kun mä tein viikkojärjestyksen, että mä oon aamulla tehnyt ton verran joka aamu. Sitten iltapäivällä tän verran joka päivä. Sitten kun mä tein niitä asioita pikkusen kerralla, niin viikossa tunteja oli tosi paljon. Mä olin ranskaa opiskellut yhtäkkiä yli 10 tuntia viikossa. Mä oon silleen, että hetkinen, mutta enhän mä oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Mutta sitten mä tajusin, että just tämmöinen strukturoitu malli auttaa minua oppimaan. Koska jos mulla ei ole minkäännäköistä tiettyä viikkojärjestystä, niin en mä koskaan tätä kieltä opi. Ja sitten se on se toinen tie, sit kun mä päädyin yliopistoon ja niin päin lukemaan ranskaa pääaineena. Mutta se alkoi siitä, että mä tajusin, että mun täytyy valjastaa itseni jollain tavalla tietynäköisen kuriin. Kuri on myös semmoinen niin kuin aitaus, missä menee vaikka eläimiä. Niin semmoiseen niin kuin tavallaan, että mä teen asioita, niin sitten homma toimii. Niin sama esimerkiksi mun lopputyönkin kanssa, niin kun oli deadlineit annettu yliopistolta, ohjaajalta, niin mä niihin asioihin tein sitten, että okei, mä kirjoitan tässä, mä koulun jälkeen menen yliopistolla kirjastolle, mä menen tossa ja tossa, mä tein niin kuin aikataulun ja mietin valmiiksi päässäni, että näin mä tein. Ja sitten mä tein, vaikka ei ollut motivaatiota, mutta kun mulla oli se, mä sain tavallaan tyydytyksen siitä, että mä tein sen mun oman strukturoidun päiväjärjestyksen, viikkojärjestyksen mukaan niitä asioita. Että vaikka mä en ollut motivoitunut tekemään, niin mä niin kuin tein. Kun yleensä ennen niin kun tein asioita motivoituneena silloin, kun innosti joku, niin sitten mä saatoin lukea yhden kirjan nopeasti. Ja sitten mä en lukenut enää 2 vuoteen mitään. Mutta niin se yhden kerran tuli se innostus. Mutta nyt elämässä on paljon helpompaa esimerkiksi kirjankin suhteen. Että kirjoja, kun tiedän, että
että niin kun luen tuossa kohtaa vähän kirjaa, niin sitten se kirja jossain vaiheessa loppuu ja mä oon saanut luettua. Ja sitten jos on mielenkiintoinen kirja vielä, niin siitähän nauttii paljon. Ja semmoisia kirjoja ei kannata lukea, mitkä ei hirveästi kiinnosta, koska ei sekään ole mukavaa. Mutta joskus elämässä täytyy tehdä asioita, jotka ei ole välttämättä niin kiinnostavia. Mutta siihen elämässä tietenkin pyritään, että tehdään asioita, jotka kiinnostaa. Eiks vaan? Se on mun mielestä aika hyvä juttu. Mutta se, että niin kun, se päivässä järjestetään ne jutut. No, mitenkä sitten saadaan tämä strukturoitu päiväjärjestys aikaan? Minäpä näytän sen hetki. Okei, mä käytän tässä mun opinnäytetyötä mallina nyt. Mitenkä se oli rakentunut se strukturoitu päiväjärjestys ja viikkojärjestys ja niin päin pois mun päähän. Okei, eli ensin täällä ylhäällä ajatuksissa on se valmis, se työ, mitä minä teen. Eli se työ oli täällä, opinnäytetyö. Se oli niin kuin se juttu tässä mun päässä. Ja sitten, miten minä sitä ajattelin, niin kuin, että mitä mä teen, niin se ei ollut tavallaan siten, että siinä olisi joku maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai. Ei, vaan tavallaan mä olin ajatuksissani, sen päässäni, ajatellut sen oman, sen hetkisen viikon, sen hetkisen päivän malliin. Että aina tietty määrä, tiettyinä päivinä, viikkoina on sitä, että mä teen sitä opinnäytetyötä. Että siinä on jatkumo, se jatkuu koko ajan. Ettei siinä ole siten, että mun työ ei valmistu kuukauteen yhtään. Ei. Vaan siten, että vähän niin kuin ajatellaan, että täältä lähtisi tietyn näköinen toinen lokero päässä. Ja siinä rakentuu ajatuksena, että mitä mun pitää tehdä. Eli se, että minä teen joka viikko jotain. Eli vaikka ajatellaan 1 viikko aina, niin siinä tapahtuu jotain. Ja vuodessa on 52 viikkoa. Niin aina ajatellaan, että okei, nyt on tuo seuraava viikko, esimerkiksi vaikka viikonloppuna ajatella sitä työtä eteenpäin, niin jotain pitää saada valmiiksi, jotain pitää tehdä. Niin minulla se oli just se, että okei, mä olen yliopistolla kirjasto. Mulla se oli se kirjasto, että mä käyn siellä kirjastossa. Ja kirjastossa mulla oli semmoinen juttu, että se 2 tuntia on aika ok, jos mä oon siellä koneen kanssa. Ja tässä ei ole minkäännäköistä kiinnostusta tehdä sitä työtä. Montakaan kertaa ei varmasti luentojen jälkeen tai muuten en olisi millään tavalla jaksanut. Mutta kun mä rakensin sen päähäni sen, okei, mulla on opinnäytetyö, se pitää olla valmis 2024 huhtikuussa. Aloitan sen syksyllä sen työn, niin miten mä alan tekemään, niin heti tämmöiseen strukturoituun malliin päässä, että okei, joka viikko mun täytyy tehdä jotain. Ja sitten mä rupesin rakentamaan ja suunnittelemaan, että mitenkä minä saan tehtyä sen. Ja yliopistolla se minulla onnistui. Kotona se ei niinkään onnistunut taas, kun olen eri paikkakunnalla ja kotona on perhe ja niin päin pois, niin sekin piti niin kuin suunnitella. Eli semmoinen niin kuin suunnitelmallisuus näissä lokeroissa. Eli 1 viikko, mitä mä teen, okei. Sitten samalla tämä viikko, niin se, että mitä minä tarvitsen siihen työhön. Eli omat niin kuin tarpeet. Ja se, että mulla oli työkalut, niin minä pystyin menemään ja tehdä asioita. Saattoi olla sellaisia viikkoja, kun mä tiesin, että okei, mä oon nyt etsinyt lähteitä omaa opinnäytetyöhön, kirjoja ynnä muita. Ne on tuolla kirjastossa lainattavissa, käyn hakemassa ne. Niin sitten minä pystyn aloittaa ja tehdä taas ja jatkamaan työtäni. Eli tavallaan mulla piti olla niin kuin sitä aineistoa tosi paljon siellä. Eli että miten mä työstän sitä. Ja sitten ajatellaan sitä, että niin kuin tästä, kun mulla on
ne asiat, niin se niin kuin valmistuu koko ajan, se työ. Eli ajatuksena, että mulla on, mä aloitan tekemään projektin, työn. Mä otan sen yhden viikon ja mä menen kirjastolla käymään. Mä menen kirjoittaa, oli se 2 tuntia vaikka yhdessä viikossa. Mun tarpeet, eli tai sanotaanko aineisto voisi olla parempi. Aineisto. Ja sitten, että asiat valmistuu. Ja sitten tavallaan se päivämäärä, joku palautus. Niin tämä ajatus on ollut mulla ihan niin kuin normiasioissakin, ihan missä tahansakin. Oli se vaikka vessanpönttöjen siivoaminen tai vessojen siivoaminen, suihkun siivoaminen, mikä tahansa. Niin se, että tiskialta niinku, siistiksi saaminen, niin se, että mulla on se ajatuksena se tyhjä tiskipöytä siellä. Okei, se on siisti keittiö, tiskipöytä. Niin se alkaa siitä, että mä voin miettiä sen, että okei, että nyt mä annan sen tällä viikolla, tänään, niin se on se tietty vaikka 10 minuuttia siivoamiselle. Ja sit mulla on tiskipesuainetta. Mulla on harja ja aineet, millä mä saan tehtyä sen homman. Ja sit mulla on se ajatus siellä, että kun mulla on harja ja aineet, mulla on se aika 10 minuuttia, mulla on se valmis juttu siinä. Se tiskipöytä. Ja sitten on se, että lopputulos on, että onko se kuinka siisti, että kuinka paljon mä saan sitä tehtyä. Kun näissäkin asioissa, kun on, niin kun ajatellaan semmoista, niin kun, että joku pysyy niin kun ylläpidetään asioita. Eli se, että sä teet 10 minuuttia, sä teet 2 tuntia jotain asiaa, niin ei se tarkoita sitä, että sen pitää olla valmis kaikki. Vaan se on niin kuin prosessi. Ja ajatellaan vaikka mun opinnäytetyötäkin, niin sehän olisi voinut olla paljon parempia. Sehän olisi ollut, vielä olisi voinut vaikka kuinka paljon tehdä sitä, eri lailla tehdä, vaikka kuinka paljon enemmän. Tätäkin keittiötä ynnä muuta, sitä voisi puunata vaikka kuinka paljon enemmän. Mutta jossain vaiheessa se on, että se valmistuu ja sitten tulee se, että okei, nyt olisi aika palauttaa. Että jonkunnäköinen asia. Eli vaiheittain niitä juttuja. Ja sitten kun sulla alkaa muodostua sinne päähän semmoinen ajatus siitä, että okei, viikko. Ja tämä viikko voi olla vaikka päivä. Tämä voi olla vaikka aamu. Ja siltä pohjalta ne asiat niin kuin menee. Niin kuin esimerkiksi ajatellaan sitä ranskan kielen opiskelua mulla. Niin mulla oli niin kuin, päivä. Ja sitten mulla oli päivässä oli se, että okei, 3 kertaa tyyliin 20 minuuttia. Mä kuuntelen podcastia, mä luen ja niin päin pois. Ja sitten se, että mulla on mistä tehdä. Eli vaikea on tyhjästä nyhjästä. Eli täytyy olla kirjoja ja tehtäviä ja muita. Niin siitä. Ja taas se motivaatio. Se ei välttämättä ole aina ollut kohdallaan. Mutta kun on tietynäköinen kaava siitä, että okei, nyt mä luen tänä aamuna. Mä herään, mä luen, mä otan kirjan. Ja ne on saatavilla. Eli sulla on sitä aineistoa siellä. Ja sitten se voi olla se 10-15 minuuttia. Ja tässä kannattaa nyt ajatella sitä, että pitää myös kiinni semmoisesta siitä strukturoidusta päiväjärjestyksestä. Eli ei välttämättä ajattele sitä, että kun sä menet tekemään sen 2 tuntia, niin tai niin kuin ajattele, että tekee sen 2 tuntia. Ei siten, että okei, mulla on hyvä fiilis ja mä tein nyt 5 tuntia. Koska jos sä teet sitten sen 5 tuntia se hyvällä fiiliksellä, niin siinä voi olla sitten se huonompi puoli se, että se 5 tuntia väsyttääkin sut aika lailla. Ja se näkyy sitten jatkossa. Ja sitten sulla voi tulla silleen, että sä seuraavan kerran aukaset sen tiskikeittiön seuraavan kerran siivoon niin joskus viikkojen päästä. Eli niin kuin tämmöisellä niin kuin mallilla, että sä ajattelet, että sä teet asioita tässä vähän, tossa ton verran ja niin ees poispäin, niin se auttaa tosi paljon ja silleen kannattaa tehdä.
toivottavasti mä nyt jotain ehkä tämä saattaa olla hieman sekaava, mutta voi kysyä ja mä voin kertoa enemmän. Mutta se, että pääpointtina on, että niin kun, jos ei voi keskittyä johonkin asiaan tai kaikki asiat jää tekemättä ja ei vaikka lukeminen, kirjoittaminen, mikä tahansa, niin vaikka äänikirjojen kuunteleminen, mitä tahansa, jos se ei onnistu, niin siihen täytyy tehdä niin semmoinen lukujärjestys, strukturointijärjestys tavallaan. Mutta taas se, että se ei saa olla niin tiukka, että se rasittaa se, niin se tavallaan se, niin se että okei, että nyt maanantaina, nyt on pakko, kun elämässä on kaikkea muutakin. Mutta se, että itsellä oli semmoinen ajatus, että niin viikkopäivä, niin jossain vaiheessa, ja pikkuhiljaa huomasi, että enemmän siinä Ranskan opiskelussakin tuli sitä, että niin kuin päivittäin ne asiat onnistu. Eli ne onnistu, että okei, mä pystynkin 3 kertaa päivässä, vaikka sen 20 minuuttia, puoli tuntia lukemaankin aamulla, töiden jälkeen, jos autossa kuunnellaan podcastia, illalla ennen nukkumaan menoa, ja miten tahansa, niin se alkoi onnistumaan paremmin. Joskus saattoi olla päiviä tai viikkoja, että ei silleen tapahtunut. Sitten se oli vähän jotenkin, mutta aina kun se elämä tavallaan jollain tavalla tasaantuu ja sitten se niin menee taas se uomaansa, niin homma toimii. Helpoin aloitus on, että jos haluat lukea vaikka kirjan tai alkaa tehdä jotain, tai teet opinnäytetyötä, niin siihen kannattaa semmoisia pieniä koteloita saada lokeroita tuonne päähän, että toi viikko, uusi viikko kun alkaa, okei, nyt mä menen tonne ehkä, se on se mun juttu ja siitä kun rupeaa rakentumaan. Ja asiat ei valmistu näin, että siinä menee aikaa. Alright, no niin, kiitos kun katsoit. Mä oon Jarno, tää on Easy Finish. Tykkää, tilaa kanavaa, paina kelloa, saat ilmoitukset uusista videoista, kommentoi. Jees, moi moi!